ole vieläkään pystyneet selvittämään, mistä oudot valoilmiöt johtuvat. Eduskunta on vaatinut presidenttiä ottamaan kantaa tapahtuneeseen, mutta presidentti on vielä toistaiseksi pysynyt vaiti asiasta. Valoilmiöt ja tärähdykset ovat aiheuttaneet jo lieviä vahinkoja ympäri Suomea. Rouva presidentti, tässä on ilmoitus havainnoista. Suomen yllä on ilmestynyt varjo ja maan tärähtynyt. Kuule pääministeri, minulla oli aika tällaiselle hölynpölylle. Oliko muuta? Ei ollut. Meidän pitäisi kiinnittää enemmän huomiota näihin havaintoihin. Niin. Rouva presidentti, joudumme evakuoimaan tämän rakennuksen. Pyydän teitä poistumaan. Jos ette halua murskaantua, lähtekää heti. Sinun